Se on jo ihan tossa vieressä. Onks haavi missä? Magein kala ikinä. Enkkakala. Uusi paikka. Tän järven kalat on 30-40-vuotiaita. Ei yhtään sen nuorempia. Karpin onginnan ja ylipäätään kaiken kalastuksen ehkä se magein juttu on etsiä uusia mestoja. Jos puhutaan nyt tästä syksyreissusta ja tästä järvestä, mikä on ollut meillä niin kuin mielessä varmaan, me ollaan vähän hitaita aina lähtee, niin kyllä me nyt varmaan 10 vuotta ollaan puhuttu, että toi voisi olla hyvä. Ja sitten kun sä ekan kerran tuut, sä et tiedä yhtään minkälaiset rannat, minkälainen paikka. Nyt tultiin tähän, näkee heti, että ollaan varmaan aika hyvässä osassa järveä. Sitten katsoo, että hitto jäätävät kaislikot, että menee niittohommiksi. Sitten kun sä teet sen 3 esisyöttöä, sä et tiedä, onko kalaa, minkä kokoista kalaa. Niität pari tuntia, että sä saat ikään kuin paikan, mistä sä ylipäätään pystyt onkiin. Tähän saa periaatteessa sen podin niin kuin saappailla. Ehkä tuo on jonkunnäköistä hiekkasavi-yhdistelmää. Ja nyt yrittää saada niin kuin tästä eteenpäin syödä. Tämän puolen jättäisi ihan puhtaasti heittoa. Jos se on tuolla, niin sitten pitää kävellä joka tapauksessa. Niinpä. Ja sitten kun sä tuut sinne uudelle mestalle ekaa kertaa, niin kyllähän siinä niinku odotukset on ihan eri tavalla. Tai se on semmoista epävarmuutta, epäselvyyttä. Jos sä menet tuttuun mestaan, niin odotukset on joo ja on, mutta sä ikään kuin tiedät, että niitä kaloja on. Sä tiedät, että se on ikään kuin kiinni vaan perslihaksista ja kelistä ja muusta. Ja jos sä ongit siellä tyhjää, niin sä tiedät, että okei, niitä kaloja on siellä, mutta tänään ei vaan tullut. Mutta kun sä oot uudessa mestassa, niin kaikki on aina ikään kuin potenssiin 2. Saatu kala ehkä potenssiin 4. Et ensimmäiset eka kala uudelta paikalta, toka kala uudelta paikalta vielä. Ne on niin kuin ylivoimaisesti parhaita kaloja. Keskimäärin karpit meidän mielestä viihtyy, jos löytyy lahti tai joku pohjukka, missä on vähän matalampaa, jotain vesikasvia, kaislikkoa, lummetta, niin ne nyt on keskimäärin hyviä paikkoja. Ei tarvitse olla metri vettä riittää 1–3 metriä. Oikeastaan syvemmältä me ei varmaan juurikaan ongita. Täältä löytyi hyvä paikka. Tää, niin kuin, joku heti kun kartalta katsoi, niin katsoi, että hitto viekö, jos tuossa vaan niin kuin löytyy tilaa onkiin. Niin se ei voi olla huono paikka ainakaan. Tehtiin 2 ikään kuin onkitonttia tuohon ja itse pääsin valikoimaan vähän niin kuin ekana ja otin sen kaikkein sisimmän ihan siihen lahden pohjaan. Ihan siihen lumpeen reunaan. Ensimmäinen ajatus tietysti siinä vaiheessa, kun sä sitten oot saanut, sä oot kattonut, että toi on sun mielestä hyvä paikka ja vapat aika lailla täydellä. Sitten katot koko järveä ja mietit, että ei helvetti. Onkohan tää kuitenkin liian sisällä? Mitrillä Jukalla on aika varmasti paremmalla paikalla. Ne kalat tuli tuolta, että tää on sittenkin liian sisällä. Ja sitten se onkipäivän rakenne niillä uusilla paikoilla on erilainen. Sulla on ekana ihan hirveä odotus. Ja kyllä se ensimmäinen epäilys ainakin itselle hiipii jo ensimmäisen 2 tunnin jälkeen. Että hitto, nyt ongitaan taas mestaa, missä ei ole mitään. Koska niitäkin paikkoja on tullut ongittua. Et siinä vaiheessa, kun sä alat kömpiin nukkumaan ja yhtään kalaa ei ole tullut ja sä oot uudella paikalla, niin kyllä itsellä ainakin on usein jo vähän sellainen lannistunut fiilis, että odottaa jo vähän sitä, että kohta sä heräät.
heräät aamulla ja mitään on tapahtunut ja luultavasti sataa vettä ja ottaa päähän. Tämä reissu, tämä meni just sen käsikirjoituksen mukaan siihen asti, että ihan täysin sikeässä unessa, kello ehkä jotain 2:30. Ja sitten heräät siihen, että se etähälytin, mikä on sen korvan vieressä, huutaa ihan suoraa huutoa. Ja aivan järkyttävä sähellys ja kohellus ja paljain jaloin kivikkoa kompuroiden tonne rantaan. Ja siinä vaiheessa, kun sä pääset siihen rantaan, niin sä tajuut, että okei, hälyttimen huuto loppuu just siinä hetkessä. Mikä ei tarkoita yleensä sitä, että kala olisi ikään kuin päässyt pois, vaan se on päässyt johonkin kohtaan, missä se ei enää ui. Ja tääkin on paikka, jos ongitaan tällaista niin kuin lahden pohjukkaa. Ja siellä on aika kohtuutiheä toi lumpeekko, niin se oli jo aika satavarma siinä vaiheessa, kun sä nostat vavan pystyyn. Et siihen se niinku tempasee kiinni. Ja sit sä nostat vavan pystyyn, että ei samperi viekö, huudat ekana, että tää ei muuten tuu ikinä ylös täältä. Perse. Karppi se oli kyllä. Tulisiko? Tuleeko se sieltä? Tulee. Asun takana. Ja sit sieltä onkin kaveri tulee ihan yhtä sekaisin paikalle. Ja sitten seuraavaksi haavi. se onkin, tääkin kala, se oli varmaan 5 minuuttia melkein sillä, että se oli siellä lumpeessa. Ja siinä jo niinku pelkkä aluskerrosto päällä 6 asteen lämmössä nilkkasyvyydessä vedessä alkaa olla kylmä ja alkaa ottaa päähän. Voi olla, että tarvii sittenkin ne kahluusappaat. Ja sitten tulee ne ensimmäiset semmoiset syps, kun tuntee, kun lumpeet leikkaa poikki. Sitten ei jumalauta, ensimmäinen tutum, kun tuntee, että se kalaa vie kiinni. Ja sitten tulee niinku semmoinen melkein hätäpaniikki, että nyt hitto haavi tänne jostain. Nyt se on vapaas. Joo, yes. Jukka, se on vapaas vedessä. Sitten siinä vaiheessa, kun siis ensimmäiset ne vahvat potkut tulee, niin kyllähän sä niinku tiedät heti siinä vaiheessa. Ekana sä tiedät, että se on karppi. Tosin se lähtö jo aika hyvin kertoo sen, mutta sitten sä oot ihan varma, että tämä ei voi olla mikään muu, että eihän Suomessa ole tämän kokoisia kaloja mitään muita. Ja kyllä se niin kuin nykyään pystyy jo päättelemään, että onko se niin kuin 10-kiloinen vai onko se 15-kiloinen vai vähän niin kuin sitä koko luokkaa. Että alle 10 kalat ja yli 14 kalat on vähän niin kuin eri kategoriaa. Onks haavi missä? Se on jo ihan tossa vieressä. Jukka, missä se on? Sitten varsinkin noissa tilanteissa, missä se on, tapahtuu yöllä ja se on jossain lumpeekossa, niin itse asiassa ne väsytystaistelut joskus on verrattain niin kuin helppojakin, sit, kun se tulee siihen avoimeen veteen, mutta kyllähän toi
Yes! Sitten kun sen kalan ekan kerran näkee, tajuu, että ei hitto. Nyt ollaan niinku lähellä enkkakalaa, uusi paikka. Ja sitten kun se kala sukeltaa haaviin, niin en mä tiedä. Muahan se ihan kiva. Mä luulin, että siellä ne jäi. Onko se sulla kunnolla? On. Mä jätän kalat ja käyn laittaa vaatteet. Vedin kyllä semmoiset pannut tuohon kun juoksi. On todistettu, että tosta teltasta on aivan helvetin vaikea tulla ulos. Kala makaa siellä haavin pohjalla, sä näet, että sitä on sä näet, että se on iso, mutta sitä on verrattain itse asiassa loppuviimeksi vaikea. Kyllä niitä on vääriä arvioita tullut, mutta kun selkä on niin kuin 20 senttiä leveä ja kalalla on pituutta ja kyllä niin kuin tajuut, että niin kuin yli 15 kiloinen tuo kala hyvin todennäköisesti on. Sitten sen oikeastaan yleensä näkee, kun sä nostat sen niin kuin matolle, koska matto on aina saman pituinen ja on saanut kuitenkin isoja kaloja, että katsoo, että oho, se on aika pitkä, se on aika läski. Ja kyllähän nyt keskimäärin joku siinä vaiheessa sanoi, että nyt on 20 lähellä. Toi paino ihan helkutisti, kun sitä nosti. Otapa niin otetaan vekkö. Mulla on enkat lähellä. Nyt on se legendaarinen 20 kyllä niinku. Ei oo. Ei se kauas jää. Nyt kyllä vähän jännittää paljon painoa. Tämähän oli se kilon on tää slingi. Jos ei ollut polvi kipeä mäskäämisen jälkeen, niin voi olla, että säärät on kipeä. Juoksin niinku pimeässä täysillä paljan jaloin tosta. Ja sitten on ne mageen näköisiä, kun toikin kala näytti siltä, että ei sitä niin kuin kukaan ikinä mitään jälkeä missään. Ihan aivan puhdas pinta. No, puntarille. Törkeästi. Ja 18 ja 6. 17,6. Se on sun hyvin lähellä meidän ennätystä. Hyvin lähellä meidän enkkaa. Ai hitto. Mitäs toi ihan törkeä iso kala? Onks kellään mitään haju kellosta? ehkä mageen kala ikinä. Enkkakala, uusi paikka, plus 17 kiloa. Niin eihän siinä. Hyvä, että joskus osuu. Iso osahan siinä on sitä, että Suomessa ongitaan karppia niin vähän. Niitä karppeja on niissä järvissä ihan hiton vähän. Ja jos sä uudelta paikalta saat kalan, voi olla aika hyvin, porukat varmaan löytää samoja järviä, mutta kyllä siellä on niinku sen näköisiä kaloja, että niitä ei ole kukaan ikinä saanut. Ja sitten tietää, että ne saattaa olla 30 vuotta vanhempiakin. Et istutustilastojen mukaan esimerkiksi tämän järven, mitä nyt ongitaan, niin tämän järven kalat on 30-40-vuotiaita, ei yhtään sen nuorempia. Paljon on vielä opittavaa ja paljon on vielä semmoisia kaloja, mitä ei ole ikinä me saatu niin saatavana. Niin eihän tästä. Tätähän tämä on, tästä tämä jatkuu.